HT tosiaan tähän kauteen lähti aika kovin odotuksin liikkeelle, mutta peli on ollut vähän ailahtelevaa näin alkuun. Alkukausi joukkueella oli kyllä odotuksiin nähden aika vaisu. Karhu HT kotijoukkue on ollut aivan hurjassa iskussa näin tämän merkillisen kauden päätteeksi. Viimeisestä 5 pelistä voittanut 4. Alkukausi joukkueella oli kyllä jokseenkin hankala, mutta koronatauon jälkeen se on esiintynyt mestarin elkein. Se on Suomi-sarjan aivan huippujoukkue ja se on juuri siellä, missä sen kuuluukin. Hyvät maalivahdit, kovan tason hyökkäys ja kokenut valmennus, joten mielestäni ei yllätysjoukkue ollenkaan. Karhu HT maalilla taas tänään aloittaa Kasperi Kotkaniemi. Ehdottomasti ainakin omasta mielestäni kuuluu kyllä Suomi-sarjan maalivahti-eliittiin. Hänen torjuntaprosenttiensa runkosarjassa 91,5. Syötöt eivät perille mene, nyt on Elolla tilaa. Elo löytää sieltä toiselta laidalta Jesse Huhtalaan ja Jesse Huhtala tällä 1-0 numerot taululle ja tämä on kyllä varsin kaunis maali. Toiselle laidalle ja sieltä Huhtasalo tällä 2-0 lukemat taululle. Ottaa tilaa siitä Henrikssonille viivaan. Harttunen laukoo itse ja pistää yläpörsään. Ei tällaista säätä osaisi ennustaa Pekka Poutakaan. Pelataan 5-5 vastaan, mutta nyt pääsee Nuto katkoon 2-1 vastaan. Ja hienosti malttaa. Upea esityö Kasperi Nutolta ja suoraan Mika Huhtasalolle. Ja hän ei tästä erehdy. Se on hänen toinen häkkinsä jo tähän peliin. Savolainen pääsee laukomaan ja nyt Tyhjät poisottaa Rikun väkiparta ja on muuten kaunis maali. juuri karvan verran ohitse ja näin pääsee Karhu HT alivoimalla 2-1 hyökkäykseen. Väkiparran laukaus jää siihen pomppimaan. Ja Lehtonen tällä alivoimalla jo lukemat 6-0. Ja kyllä tämä oululaisten puolesta ainakin on aivan karmaisevaa katsottavaa. Kyllä tämä ainakin tähän asti on sellaista teurastusta ollut, että lapset peittäkää silmänne. Keskelle ja sieltä loppujen lopuksi pääsee Jesse Huhtala ja hienosti naruttaa. Forehand, backhand, boom boom boom, niin kuin aurinkokuningas Juhani Tamminen sanoisi. Akbaba ehtii vielä kiekkoon, mutta Peli päättyy tähän. Karhu HT:n suhteellisen vakuuttamaan. Sanotaanko nyt, että murska voittoon. 7-1 on ottelun lopputulos. Syöttöä, mutta se ei ajautuu sittenkin tuosta ja upea on maali, hyvät katsojat. Pitää malttaa pitää ja nyt siihen pääsee kyllä kuin varkain läpi Lehtonen Jussi, joka ottaa upeasti takaa ylänurkkaan. Helle asti tää mies suuttaa suoraan tänne numerolle 15 Miika Huhtasalolle ja Huhtasalo ei tästä epäonnistu. Karhu ottelee, Huhtasalo pääsee yksin ja hyvät kärkikynän harhautukset ja upea maali tähän maaliin. Ja sieltä tulee jo seuraavaa. Tässä ei pysy enää selostamokaan mukana. Kyllä se Henri Keskilohko sen tekee. Pelataan ja se tulee Karhu ottelee ja täältä takaa nurkasta pistää sisään numero 15. 3 maalin mies Huhtasalo. Keskilohko saa kiekon tuosta, ampuu sinne maalin takana, ohjaa kyllä. Siellä on 4 maalin mies. Kukapas muukaan kuin 15 Mika Huhtasalo. Karhu HT vie tämän otteluparin ja Karhu HT jatkaa tästä otteluparista eteenpäin ja Laser HT:llä alkaa kesäloma. tänään todellakin vastakkain Karhu HT ja vastaansa saavat JHT:n Kalajoelta. Todella mielenkiintoinen sarja tässä on vireillä. Karhu HT:lla mukana 16 kenttäpelaajaa. Kotiin jäi vielä kovia pelimiehiä reserviin. Jos peli ei kovin rikkonaiseksi mene, niin 3 kentällä kyllä tämmöisen yksittäisen ottelun pystyy handlaamaan aika hyvin. Kun tulee Lyytiselle viivaa siitä Silvennoiselle ja siellä on ylivoimalla ajassa 11.32. Santeri Silvennoinen vie JHT 1-0 johtoon. Monta kertaa tullut Karhu HT:lla tuommoisia vaihtovirheitä tuossa, että JHT päässyt kääntämään peliä. Vähän semmoista niinku huolimattomuuden merkkejä. Sieltä olisi rangaistus pitänyt tulla, mutta tuleekin maali siellä. Okei, keskeltä hyvin Veikka Kärjä on läpi. Siellä on 2-1. 2-1 tilanne samalla, katsotaan. Tatu Pulkkinen ja yläkulmaa. Huhtasalo maalin eteen ja siellä on 3-2 Julius Harttunen. Ja näin. JHT ottaa voiton tästä thrilleristä. Ensimmäinen ottelu tästä 3 ottelun sarjasta meni JHT:lle ja näin Karhu HT selkä seinää vasten tänään pakkovoiton edessä tai muuten kesäloma koittaa. Karhu HT ottaa aika lisän ilmeisesti. Näin tähän heti
pelin alkuun. Mielenkiintoinen ratkaisu, mutta sen verran oli kyllä heti on menoa ja meininkiä omalla alueella, että tulee kyllä todellakin tarpeeseen. Mutta sieltä voi vaarallinen rebound ja vieläkin kiekkoa pelattavissa. Uudestaan lähtee veto ja sinne menee. Arvataan kovasti ja nyt pääsee Kasperi Nuto läpi. Mitä tekee Nuto? Nuto siirtää kiekon häkkiin. Kasperi Nuto tasoittaa tämän ottelun. Ja ehkä aavistuksen verran momentumia nyt Karhu-HT:n puolellakin. Ollut nämä playoffit aivan hurjassa vireessä. Sieltä on paikkaa uudestaan Harttusella, mutta meillä sanoo, että uudestaan Nutolle. Ja nyt Harttunen hakee uudestaan etukulmasta, mutta Viskari peittää hyvin. Nuto laukoo, mutta Viskari saa sen kyynärpäällä torjuttua. Nyt on kyllä actionia niin paljon, että tässä on vaikea itsekään edes pysyä tässä pelissä mukana. Lehtonen toimittaa kiekkoa sinne maalille ja Jesse Huutala pistää paluupostin. Sinne minne kuuluukin ja näin Karhu-HT johtaa ottelua 2-1. Jos haluat pizzaa, mene pizzeriaan. Jos haluat maalin, mene maalille. Lähtee 2 vastaan tuomaan ja Julius Harttunen saa kiekon itselleen ja pistää kiekon häkkiin. Tilanne on 3-1. Julius Harttunen loistavasta Huutasalon löydöstä. Tunteet käyvät jo jokseenkin lämpöisenä jo ensimmäiseen erään, niin tällainen intensiteetti on kyllä ilman muuta viihdyttävää katsottavaa. Huhtalen taklaa kovaa ja saa kaivettua kiekon itselleen ja Savolainen ja Lasedelli. Ja kyllä on tiukka tilanne siellä Karhu-HT:n alueelle. Sieltä lähtee laukaus, mutta tämän kuitenkin Mäkinen torjuu ja siellä taas vähän Väkiparran kädet käyvät. Kiekko pysyy Karhu-HT:n alueella ja siinä Väkiparta ottaa rangaistuksen. Sieltä lähtee vaarallinen veto ja se pomppii maaliin ja se menee maaliin lopulta. Ja näin tilanne on 3-2. Ei sitten muuten ole harmainta aavistusta, kenelle tämä maali merkitään. Toimintaa kyllä riittää, ei missään nimessä tylsää tule täällä höpistessä mikrofonin varressa. Ja aloitus menee Karhu-HT:lle. Mäkinen siitä hakee suoraan aloituksesta naamaistuvan kiekon vetoa ja nyt röyhkeästi nousee maalin eteen ja hän tekee maalin! Ujuttaa Viskarin längistä kiekon sisään ja näin tilanne on 4-2. Kyllä se välillä vaan niin menee, että koolla on väliä ja tässä kyllä Ville-Petteri Mäkisen otteet puhuvat puolestaan. JHT vaihtaa maalivahtia, Juho Ratilainen tulee tolppien väliin Viskarin tilalle. Nyt on aivan yksin läpi, alkuun tolppaan. Lyytinen saa kiekon, mutta ei pääse laukomaan. Sieltä lähtee vetoja taas. Veli-Matti Mäkinen pomputtaa hanskan kädellä, se jää vaarallisesti pomppimaan siihen B-pisteiden väliin. Aivan siihen keskislottiin, mutta lopulta Karhu-HT tämän kuitenkin selvittää kärjen laukaus ja nyt se hanskakäsi heilahtaa. Karhu-HT vasta hyökkäykseen keskilokko toiselta laidalta kovaa siinä ajaa nyt Ratilaisen päälle. Ja aivan menee puhtaasti perille ja kovaa taklaa Kulosaari. Samassa laidassa mennään ihan tennismäisesti suuntaan ja toiseen. Nyt siellä vähän kyllä käsiä käy. Toisessa päädyssä tilannetta. Tähän tuomari puuttui tähän vaihtoaitioiden edessä olleeseen pienen kahakkaan. Näin pääsee JHT. Nyt on polvitaklauksen makua. Nyt on polvitaklauksen makua ja siellä on kärjä maassa. Hitaasti nousee ja todella ontuen tulee ylös. Kasperi Nuto toiseen suuntaan. Harhauttelee hienosti ja yrittää rystyllä siirtää. Ihme kyllä tässä ei minkään näköistä viellystä tule tuosta. Ja sieltä tulee Heikki Klemetti ja siirtää kiekon häkkiin. Kyllä on sekava tilanne tässä päällä ja tästä Klemetti poimii marjat. Mitä kaikkea tuossa juuri viimeisen minuutin aikana ehti tapahtua. Kiekkoja toiseen, mutta Ratilainen kestää omissa numeroissa. Nyt tulee Tommi Klemetti. Harhauttaa hyvin kuitenkin. Mäkinen tässä seuraa. Kiekko on vieläkin pelattavissa. Todella vaarallinen tilanne. Taitava käsistää tämä mies. Nyt Nuto. Nyt melkein saa ujutettua sieltä maalivahdin ympäri kiekon maaliin. Nyt löytyy sieltä keskilohko ja hyvä one-timeri, mutta tärkeä torjunta Ratilaiselle. Lehtonen ei saa syöttöä. Nyt löytyy Huutala laukoo, mutta hyvin Ratilainen tulee todella kauas ulos maalista ja haastaa. Kiekko jää kuitenkin vielä alueelle. Haapalainen löytää hyvin sieltä maalin edestä ja ei tee maalia. Ei tee maalia. Tyhjä veräjä ei kelpaa. Kyllä nyt Karhu-HT selviää sellaisella säikähdyksellä, että Tiukkaa peliä ollut kerrakseen. Vaaratilanteita molemmin puolin ja tässä voi käydä vielä ihan miten vaan. JHT lähtee hakemaan tasoitusta 6 kenttäpelaajalla. Ja jännitys sen kuin tiivistyy. Maali tehty ja sieltä lähtee laukaus puolesta kentästä Nutolta. Tähän ei tässä osu, mutta ei sillä väliä. Karhu-HT voittaa. Ja näin pitää tämän playoff-sarjan vielä elossa todellisen thrillerin jälkeen. Maaliton 3. erä. Ja näin Karhu-HT lopulta voittaa ottelun lukemin 4-3. Paikka on Pirkonsuo Pyhättö, aika on lauantai. Alkamassa on kutkuttava jännittävä Suomen sarjan
playoff-ottelu, 3. ja ratkaiseva puoliväli erä. Eilen pelattiin Porissa. Vähän ruodittiin tuossa, että kummalle tämä nyt on pahempi tämä tilanne. Ja siihen päädyttiin, että JHT:lle työt on ollut kotona joskus 4-5 huiteilla. Yöllä kyllä mahdollista. Huhtasalo Eskelonta loistavasti ottaa kärjää. Joo, Kärjä teki hienon katkoa siinä. Loistavaa työtä. Juho Takkula pääsee sitä puolittain läpi. Saatu Nurkkalalle siellä. Hienoa. Loistavasti pelattu Juho Takkulalta. Saa kiekkoa haltuun, pomppukiekko tulee maali eteen ja siellä on Ville-Petteri Mäkinen tasoittaa yhteen. Ahkeessa nyt Karhu-HT porukalla siinä. Veikka Kärjä Kärjällä paikka. on kalapalikka jos jonkunlaista. Pari sekuntia vielä ja tuosta tulee sanomista. Hyvin kesyttää Heikki Klementti siihen sitten Davide. Veto. Näytti, että suhteellisen tyhjä maali oli. Kyllä aika tyhjä reppu siellä. Kuvastaa kyllä peliä aika hyvin tällä hetkellä. Noin pitkät avaukset ja korkeat morsut heitot tuolta omalta alueelta. Paha tilanne sieltä. Ratilainen ottaa kyllä hieno. Loistava venytys ja kiekko. Saiko? Kyllä kiekko varmaan maaliin meni, mutta siinä työnnettiin Ratilainen muun muassa siihen. Otti aivan loistavasti tuo ensimmäisen tilanteen. Otti kyllä loistavan torjunnan sitä ekasta tilanteesta Ratilainen. Pyykkönen ja Väkiparta siinä vähän kovistelevat toisiaan. Ne on mailoja kuitenkin välissä, hyvin vielä kiekkoa maalille. Heikki Klementti jättää Davidekille. Ja Kotkaniemi torjuu. Pari loistavaa paikkaa siinä. Ei kyllä Kotkaniemi näy yhtään mistä kiekko tulee, mutta sattuu jäämään sinne varusteisiin. Espoo saa kiekko ja Kyllä kerkes summerisoida ennen kovastikin on, mutta lähinnä ihmettelin tuota, miten tuo veto meni maaliin. Takapainetta siinä ei saa keskellä kunnon lakosta aikaiseksi. Sitten pääsee Jesse Huhtala kokeilemaan. Ja hieno mailapuolustaminen Lyytiseltä jälleen. peli on ollut vähän niin kuin Venäjän milisi. Tiukka mutta reilu. Ojala ja Nuto kaatuvat. Sitten tulee Harttunen. Ampuu siitä hyvin. Iiro Ojala kurmuuttaa siinä sitten Kasperi Nuto kaupan päälle. Vähän ikävästi Ratilainen jäi taas alle siellä. On kokenut kovia tänään. Joo. Rystylä siihen Takkulalle. Takkula keskelle Heikki Klementti. Hyvä laukaus Nurkkala. Ja siellä on Jani Nurkkala ja illan toinen maali. IHT 2-1 johto. Lehtonen ampuu ja hyvä veto takaa yläkulmaan. Maailmanluokan kuti kyllä tosta. Lehtonen sieltä nousemaan ja Ei nyt kävikö Ratilaiselle. sitä sen kummempaa. Ei se auta. Jatko erille mennään. Kyllä, Trilleri saa arvoisen lopetuksen tähän, eli jatkoerä. Ja sitten on paikka Nutolla ja siellä on Kasperi Nuto, Karhu-HT välieri. Näin se on raakaa. 15.05 ensimmäistä jatkoerää pelattu ja paikkoja oli molemmilla, mutta pakko se sanoa, että kyllä Karhu-HT ehkä ansaitusti tämän harjas. No kyllä, oli Karhu-HT vahva tässä jatkoerässä, siitä ei pääse mihinkään. En tiedä, rupesiko näkymään vähän toi JHT:n kuorma sitten tässä varsinkin jatkoerässä. Mutta hienosti jätkät kyllä väänsi, siitä mitään pois. Ja Ratilaisella varsinkin niin todella hieno ottelu häneltä. Antoi kyllä mahdollisuuden voittaa tänään. Kyllä vain. Niin se on raakaa touhua tämä playoff-kiekko. Karhu-HT tosiaan välieriin. Ja tosiaan tämä on erittäin mielenkiintoinen välieräpari, sillä vastakkain ovat kaksi todella laadukasta joukkuetta Suomi-sarjaan ja voi jopa sanoa, että ennakkoasetelmat ovat kihelmöivät, sillä molemmat ovat tunnetusti vahvoja kotijoukkueita. Todennäköisesti Kallion tulossa paikka, niin tuleekin lyöntäraukaan ja Irine lähtee, Joni Kallio painaa kiekon maaliin ja peli on 1-0. Jälleen Diekikolle, ai, kun nyt harjoilla jo rystyvät. Valle kiekko pyörii, Valtteri tiedäkö sieltä tulee. Ensimmäinen kerta missään tapauksessa valitettavasti tahansa. Ja Halle nyt tulee sitten, tässä tulee sitten todennäköisesti tämän kiekkokauden yksi erikoisimmista kaapeista. Taitaa mennä Julius Harttusen nimiin. Viheltää ja haistaa ja hakee Kulosaari kovan taklauksen Kallioon ja Kallio on nyt jäissä. Ilmeisesti tässä tulee sitten Kulosaarelle 20 minuuttia. Pääseekö laukomaan? Pääsee ja oi sentään sieltä nyt sitten se pudotuspeli ja pistepörssin kärki niin Mika Huhtasalo tasoittaa pelin erittäin tyylikkäällä yläkulmalaukauksella etukulmasta. Pasek Forsbergin vauhdissa kärkikynä haku siitä laukaus ja Mäkinen torjuu erittäin hyvä yksilösuoritus
varoitus Patrick Forsbergilla edistä tullut, mutta hänet liimataan seinään, mutta Elonen antaa sinne kovan pusun, onko väkiparta sitten, joka lähtee heilumaan siinä tuttuun tyylinsä perään ja ottaa ehkä jopa tyhmäjäähyn tullaan sitten, niin soppojat tulee maalille ja niinhän ne tulee nyttenkin. Missä kiekko? Kiekko on maalissa, mutta maali on siirtynyt erittäin kova mylläkkä maalilla, vähän rauhoittuu, maali hylätään. Ilmeisesti tässä kuitenkin Joni Kalliolle sitten annetaan kiinnipitämisrangaistus, eli Karhu HT pääsee ylivoimalle. Näin mitä tekee sitten jätkät siitä, no Nuto yrittää väkisin siitä maalille ja onko kiekko maalissa? Ei ole. Ja näin ollen sitten varsinainen peliaika. Hyvät ja naiset ja herrat, me näemme tänään jatkoajan. Varsinainen peliaika päättyy lukemiin 2-2 ja tässä erässä ei tosiaan maalintekoon asti päästy, vaikka lähellä käytiin. Huhtasalo tulee painelle, Huhtasalo myös vie kiekon, mitä tekee Huhtasalo, katselee syöttöpaikkoja, löytää sitä Harttusen ja oi. Näin ollen Karhu HT ryöstää ensimmäisen otteluvoiton Poriin ja voidaan sitten puhua Juoni Tammisen lanseeraamasta Big Stealista tällä kertaa. Huhtala blokkaa tämän. Kova niitti Kulosaarelta. Pienestä koostaan huolimatta kyllä tämä mies osaa pommia laittaa tulemaan. Lakaisee vaan lumet kiekon päältä pois. Nyt Nuto siellä taittelee itsensä maalille ja nyt on mielenkiintoinen tilanne. Tästä Nuton kaatamisesta ei yhtään mitään reaktiota tule tuomarilta, mutta hänen mailansa siinä sitten osuu kaverin jalkoihin ja siitä se käsi sitten nousee ja Karhu HT jälleen alivoimalle. Välin tämän kuitenkin Karhu HT selvittää. Nyt mennään kahdella yhtä vastaan keskilohko. Mitä tekee keskilohko? Siirtää hienosti Jussi Lehtoselle. Tämä mies ei järehdy. Hän on mies paikallaan ollut kyllä näissä playoffeissa. Ja siirtää kotijoukkueen 1-0 johtoon. Alivoimamaali. 2 metrin Sikoniemi niitotaan lujaa. Todella kovalla intensiteetillä pelataan nyt ja kovia taklauksia haetaan. Henriksson lähtee itse tuomaan kovaa vauhtia kiekkoa ylöspäin. Tuo itse viivan yli. Laukoo ja tekee maalin. Mikä on tämä mies? Mikä on tämä mies? Hyvin Sikoniemi siitä siirtää Henrikssonille. Henriksson tekee toisen! Mitä täällä tapahtuu? Karhu HT johtaa 3-0. Jesper Henriksson, kukas muu muka? Oi hyvää päivää, mikä meininki. Ei saa tuosta kunnolla syöttää kiinni Mäkinen siinä ja Hudarin 2 miehen väliin. Peli kuitenkin jatkuu. Nyt siinä Sikoniemi kaadetaan ja siitä lähtee. 2 minuuttia siinä vihelletään Oskari Asikaiselle. Siinä hämää nyt pääsee Huhtasalo laukamaan ja Huhtasalo tällä! Lukemat 4-0. Tämä mies on ollut aivan hurjassa vireessä. Hyvin siinä peittää. Nyt on vaarallista tilannetta. Kaiken näköistä hästäkkää maalin edessä. Nyt lähtee kädetkin siellä heilumaan ja 2 miestä on jäissä. Pieni painimatsi siellä nyt näyttää olevan meneillään. Ja jotain sanaharkkaa näytti olevan siinä D-kiekon vaihtoaitio tuntumassa. Ja Harttunen on vieläkin siellä helisemässä. Lopulta kuitenkin lähtee pois. Lehtonen ajaa maalille ja laukoo, mutta tämän kuitenkin Lähteenmäki torjuu hyvin. Ja käy sieltä asettelemassa kiekon B-pisteelle. Jaha, mahtaako tässä nyt sitten Harttunen olla lähdössä boksiin? Sieltä hän ainakin astelee ulos, vai lähteekö hän ihan suihkun puolelle saakka? Ainakin tuonne päätyportille päin menee ja siltä kyllä näyttää, että hän ulosajon tästä saa. Kyllä vain, ja hän menee ihan omin apuinensa sinne, ei tarvitse taluttaa. Ja Werneri Rajakallio menee tämän nyt sitten istumaan pois. Ja kyllä vaan Karhu HT pelaa nyt sitten ilmeisesti täydet 5 minuuttia alivoimaa. Ja nyt on D-kiekko mereen tyhjänä Kallion laukaus. Tämän kuitenkin hyvin peittää Kasperi Kotkaniemi. Lähtee tulemaan Kuosta Jääskelän, löytää Nymanin keskeltä. Nyman! Vaarallista tilannetta siellä on, sinne se menee! Sinne se lopulta vaan menee! Tämä Karhu HT, mutta ei aivan pääse kiekkoon. Patrick Forsberg laukoo ja hienosti jälleen heilahtaa Kotkaniemen hanskakäsi. Huhtasalo hyvin heittäytyy kiekkoon, mutta ei saa sitä alueelta pois. Kiekko pysyy alueella vielä. Elonen laukoo ja tekee maalin! Pääsee tuohon paluukiekkoon. Hyvin Kasperi Kotkaniemi siinä vielä ottaa ensimmäisen. Vai oliko se anteeksi Valtteri Tiainen? Kyllä Valtteri Tiainen toimittaa kiekkoa maalin eteen. Siellä se pumppii vieläkin. Ja nyt on kyllä semmonen vaaratilanne siellä, että ei yhtään saa mitään selvää, mitä siellä tapahtuu. Kiekko ilmeisesti on vielä pelattavissa. Kasperi Kotkaniemi taitaa ottaa sen ilman hanskaa käteensä. Nyt kyllä soppa porisee aika kovaa tahtia. Siellä tunteet käyvät kuumana, kaiken näköisiä torikokouksia sinne on syntynyt. Intensiteetti on kova. Minuutti ja 48 sekuntia on jäljellä varsinaista peliaikaa. Tästähän on kehittynyt ihan kunnon thrilleri. Kiekko päätyy, Huhtala painaa ensimmäisenä, ei saa kiekkoa itselleen. Tiainen menettää. Huhtala pääsee siihen, heittää laitaa pitkin Kallion paluukiekosta ja se menee maaliin! Niemisen ilmeisesti ohjaa. Kaula enää 1 maalin verran. Henri Niemi. Voi pyhä sylvi, mikä tilanne. Viimeisen 5 minuutin sisään on D-kiekko painanut 3 maalia.
Ja hyvä buumi päällä on D-kiekolla tämä purku ei aivan onnistu. Häykkinen saa pidettyä viivan kiinni. Se kuitenkin menee keskialueelle. Ja Huhtala hyvin siirtää. Ja sieltäkö tulee tyhjä maali? Kyllä tulee! Se on lopun alkua! Ja näin ympyrä sulkeutuu. Jussi Lehtonen asialla ensimmäisessä maalissa ja myös ehkä ottelun viimeisessä. Mutta näin vaan sekunnit kuluvat loppuun ja KaruHT etenee finaaleihin. Ja kyllä nyt kelpaa tuulettaa. Kyllä nyt kelpaa tuulettaa. KaruHT pääsee joukkueen seurahistoriassa ensimmäistä kertaa finaaleihin. Ja tässä sitä nyt ollaan finaaleissa. Haukat eivät ole hävinneet näissä pudotuspeleissä yhtäkään ottelua. Löytää sieltä keskeltä Sikoniemi. Sikoniemi niitataan todella lujaa siinä. Hieno avoja niitti. Pääsee Huhtala hyvin nousemaan. Mitä tekee Jesse Huhtala? Hienosti naruttaa, mutta hyvin venyy. Siinä Samu Mäkinen. Tilli. Nyt on tilaa. Hyvä passi Lindelle, mutta Linde tykittää aivan metrikaupalla ohi maalista. Se Kalliokoskella laukaus, ettei siinä on vaarallista paikkaa. Vaarallista paikkaa siinä on tarjolla. Rinnemäki ei aivan pääse tähän irtokiekkoon kiinni. Ja nyt Huhtanen polkee itsensä vauhtiin. Lähtee yllä yhtävästä haastamaan. Todella hienosti ujuttaa, mutta ei saa aivan lauottua tuosta. Näin tästä tulee rangaistus. Kiinni pitämisestä tämä rangaistus tulee. Eli Jesse Holopainen lähtee tästä kakkoselle. Ja sieltä todella hienosti pelataan maalin eteen, mutta Huhtanen ei saa siitä tehtyä maalia siellä aivan tyhjänä. Tuosta ei kuitenkaan Huhtasella saa aivan heitettyä kiekkoa häkkiin, kun alueella Elo toimittaa maalille vaarallisesti pomputtaa siinä Mäkinen. Siinä on vaarallista paikkaa. Kiekko vieläkin on ilmeisesti pelattavissa. Kyllä oli pahan näköinen pomputus tuo Mäkiseltä. Pyörättelee itse, lähtee laukumaan vaarallisesti. Kiekko sinne ja maalin eteen. Maalin eteen lojumaan ja se on kyllä paha pomputus tuo. Lähtee naruttamaan hienosti, saa jalkojen välistä ja hakee itse laukausta. Mutta tämän kuitenkin Mäkinen hienosti peittää. Hyvä syöttö sinne Huhtasalolle, mutta Huhtasalo ei aivan osu maaliin. Huhtala laukaus osuu siinä ilmeisesti ylärimoon. Saa toimittaa maalille, mutta se jää siihen kimpoilevan. Nutosen saa lopulta vielä ja Mika Huhtasalo! Mika Huhtasalo tasoittaa tämän ottelun. Sillä menettää pahasti. Nyt on Huhtanen kiekossa. Saa sen pelattua Savolaiselle siihen B-pisteiden väliin. Ja siitä lähtee Savolaisen laukaus heti viivaan. Sieltä lähtee Henrikssonin laukaus. Ja miten ottaa Samu Mäkinen tämän kiinni? Saa sinne pidettyä kiekon itselleen. Keskelle Kulosaarelle Mäkinen. Mitä tekee Mäkinen? Mäkinen laittaa kiekon maaliin! Ja näin kotijoukkue johtaa ottelua 2-1. Ville-Petteri Mäkinen painaa maalille saakka siinä juuri sen verran. Samu Mäkisen puikot siinä aukeavat, että sieltä löytyy kolmista. Kiekko mahtuu menemään. Pelaa siihen Harttuselle. Harttusen laukaus. Tämän kuitenkin Mäkinen torjuu. Harttunen saa siitä vielä palukiekon itselleen. Toimittaa viivaan. Sieltä lähtee laukaus ja nyt on tyhjä maali siinä. Julius Harttunen! Hartti pistää 3-1 tämän pelin. Ja nyt näyttää kyllä vierasjoukkueen puolesta pahalta. Haukat ottaa aika lisän. Tai nyt lähtevän rakentamaan hyökkäystä ja todella pahasti menee tämä syöttö nyt. Tämä syöttö menee vähän minne sattuu ja Väkiparta niittaa tyhjää maaliin tämän kiekon. Ja eiköhän tämä peli ole tällä taputeltu. 3-2-1 ja päätössummeri soi. KaruHT, kotijoukkue, ottaa näin finaalisarjan ensimmäisen voiton. Johtaa tätä sarjaa nyt 1-0 ja on enää yhden voiton päässä seurahistorian ensimmäisestä Suomi-sarjan mestaruudesta. Viimeisen kerran tällä kaudella tervetuloa rakkaat ruudun katsojat pieneen etelä-eurooppalaiseen järvenrantakaupunkiin Suomen Monte Carloon eli Järvenpäähän. Parituntinen kiekkokarnevaali once again. Panokset hiulattu niin ylös kuin tässä sarjassa se on mahdollista. Lennuto karvaa kiekko pelaa maaliin edustalle kova tilanne. Mäkinen tää kilvellä tuo tilanteet. Loistavat torjunta jälleen Haukka maalivahdilta. Kun siellä Harttunen, Nuto, Huhtasalo kolmikko tekevät taikoja. On Kasperi Nuto 1-0 ja se on aivan ylähyllyllä se kiekko. Henriksson toimittaa, se jää sen pelattavaksi maali edustalle ja siitä veivataan seuraava maali. Ja se taitaa olla Ville-Petteri Mäkinen, joka lyö näiden finaalisarjojen toisen osumansa. Liipijärvi hirveä töötti, Miettunen hirveä töötti, joten nyt laitetaan vähän hyrskymyrsky sitten kotijoukkueenkin toimessa rastettavasti. Hockis Kinebushi! Tampuu! Josef Kensi Hockis Kinebushi! One-timer yllättää Kasperi Kotkaniemen nyt kyllä housut kintuissa. Tähän kautta Nuto. Maali edustalla kiekko tulee ja näin lukemat ovat 1-3. Tuomas Huhtanen lampioi siitä maali edestä. Huhtanen jälleen päivystää siellä maali edusta. Nuto päivystää myöskin ja Huhtanen lyö sitten jo toisen tähän ylivoimaan ja 1-4 ovat lukemat. Könönen lähtee hakemaan Elo siinä puolustaa paikasta. Könönen tulee rohkeasti maali eteen. Kotkaniemi kuitenkin selvittää. Pieni siirto siihen Jokiselle, Jokinen laukaus. Kotkaniemi kuitenkin selvittää. No nyt sitten
sitten irtokiekko. Jesse Huhtala karkaa tästä. Huhtala tulee miettuna, tulee miehen kiinni kovasti sinne maalin edustalle. Ja nyt siellä vedetään sitten Mäkistäkin nurin. Nyt aukeaa vasta hyökkäys 3-1 vastaan Savolainen. Katso mitä tekee Huhtanen takaisin. Savolainen nyt menee vähän leikkimiseksi. Eikä mene leikkimiseksi, vaan lukemat ovat jo sitten 1-5. Toimitus maali edustalle siellä Irto. Pelattavissa Leipijärvi lapioi maali edustalta lukemat 2-5. Mikael Kotkaniemi ottaa aika lisän ja näin rauhoittaa nyt omaa joukkueesta. Ottaa kyllä hyvää saumaa siellä jo aikamoinen siimu ja peli vähän sekaisin. Koska Miuttunen toimittaa laukoo edelleen Irtokka siinä edelleen pelattavissa Rinnemäki pienestä kulmasta. Rinnemäki lukemat 3-5. All right. Ei auttanut aikalisän vierasjoukkueella. Lukemat kaventuvat 3-5 ja Joonas Rinnemäki sen lapioi. Joka valopaino vedetään nurille, että Nikola edustalle ja siinä Jesse Huhtala ratkaisee tämän pelin. Lukemat ovat 3-6. No nyt siellä aletaan sitten käytöskymppiäkin jakelemaan. Mäkisellä menee kuppinuri tuossa tilanteessa ja ymmärtää hän sen kyllä. Samu Mäkinen sitten heitetään ulos tästä kamppailusta selvä. Peli vähän käydään molemmista joukkueista siellä lämpöisenä sekuntia jäljellä tätä kamppailua ja kyllä Karhu HT. Se voittaa Suomi-sarjan mestaruuden tällä kaudella. 16 sekuntia jäljellä ja sen jälkeen Porin seksikkäin jääkiekkojoukkue. Tää laittaa kunnon bileet pystyyn. Näinpä Mighty Hawks of Monte Carlon Satu tarina loppuu tappioon ja Porin Karhu voittaa seurahistoriansa ensimmäisen Suomi-sarjan mestaruuden. Ja voittaa sen kyllä tyylipuhtaasti. Se on Suomi-sarjan paras joukkue tällä kaudella ja mestaruus tulee aivan ansaitusti Poriin tällä kaudella. Siellä on mestaruuslippikset painettu jo valmennusjohdon lapaan ja tässä on hyvä lähteä matkaamaan kohti Poria. Karhu HT, se on hieno joukkue. Se on vahva joukkue ja se ottaa kyllä mykistävän vahvan esityksen jälkeen Suomi-sarjan mestaruuden itselleen. Ja Kasperi Nutola otetaan siellä hommiin jakamaan nuo kultamitalit omille joukkuetovereilleen. Miina Kasperi Nutola nostaa Suomi-sarjan mukalin ilmaan ja Karhu HT bileet voivat alkaa. Ja Karhu HT vuoden 2021 Suomi-sarjan mestari. Only a champ swing the hardest in the 12th round. I love the fourth quarter, I love the ninth inning, I love game 7. Bring on the competition, cause in my heart can't nobody do it better. Can't slow me down, won't stop me never. I'm so Cassius Clay, I'm Tyson in his prime. You little league with, I'm Barry Bonds with mine. I beat the buzzer, baby, my stroke is hole in one. You see the checkered flag, finish line, here I come. And I ain't gotta brag, I let the trophies do it. Around here we the best, now come and hold me to it. I specialize in everything that can't be done. Ain't no more talk about it, moment of silence for the champion. They say we warriors, they say we did it again. Hands high for the champion. We are victorious, we only in it to win. Stand up for the champion. No surrender, no retreat. We take the battlefield over every time. Hey, clap your hands for the champion. We came, we saw, we conquered everything inside. Moment of silence for the champion.